Meillä on tämmöinen matkailualayritys. Me tarjotaan venekuljetuksia tuohon läheiseen Ärjänsaareen. Pidetään siellä kesäkioskia, välinevuokrausta, melontavälineitä, polkupyöriä, järjestetään ohjattuja melontaretkiä, melontakursseja, erilaisia retkiä joko saaressa tai esimerkiksi metsäkellintäretki voidaan järjestää joko Ärjänsaaressa tai missä tahansa muussa metsässä. Sitten sopimuksen mukaan järjestetään myös ruokailuja. Pyritään tarjoamaan pääsääntöisesti lähiruokaa, eli tuosta Oulujärvestä kalastettua kalaa. Se on niin kuin se idea, että lähiruokaa pyritään käyttämään paikallisia aineksia. Sitten meillä on tuossa noita tuommoisia iglu-majoitteita, niin niihin kun tarjoillaan aamupalat, niin niissä on aina mukana jotakin lähituotetta. Eli tänä aamuna iglu-asiakkaat sai tästä lähimettästä kerättyä mustikkaa aamupalalla yhtenä osana. Me ollaan nyt tässä yhdessä meidän firman oikein semmoisessa näkyvässä toimintamuodossa, eli Hiljaisen kanssa niittykahvilassa ja niittytupa ravintolassa istutaan tässä nyt. Mikä paikka tämä Crazy Land on? Eli tämä nyt vähän tuli niin kuin syntyi itsestään tämmöiseksi matkailupaikaksi. Oli aluksi semmoinen ajatus vaan, että omaksi ilokseni jotain tuonne pellolle tehdä juttuja, josta sitten ihmiset rupesi kiinnostumaan ja ne tuli tällaista käymään ja se on niin kuin sitä myöten kasvanut tämä paikka. Joo, mehän nyt tosiaankin vapuuksi saatiin tähän tämä uusi kahvila tuon Lippakioskin tilalle, mitä meillä toimi tähän asti edellinä vuonna. Ja niin sittenhän meillä on tässä tuommoinen kirpputoritoiminta on myös samalla alueella ja sitten on tämä matkaparkki, mikä on nyt ollut kahtena vuotena meillä tässä käytössä, johon olemme nyt sitten laajentamassa sitä matkaparkkia siten, että olemme siihen valmistamassa kolmia mökkiä. Tervetuloa taidekotiin Ritopirtille tänne Kärsämään Ritomäen kylälle. Tämä on valittu EU-suojelun kohteeksi 1995 vuonna, eli kulttuurihistoriallisesti arvokkaaksi kohteeksi. Tämä vanha kyläkoulu, joka on kahden opettajan supistettu kansakoulu ollut vuodesta 30 vuoteen 1966. Minä toimin tässä kuvataideopettajana tässä Jokihelmen opistossa ja myös taidekotia olen pitänyt ja omaa taidetta täällä esillä ympäri vuoden, noin 30 vuoden ajan. Ja kesällä meillä on erilaisia tapahtumia täällä. Täällä kokoontuu myös helluntaiseurakunnan ryhmä ja me pidämme hengellisiä tilaisuuksia täällä. Lisäksi olen maatilamatkailun renkkaaseen kuuluvassa toiminnassa mukana ja Kärsämän kulttuuriprojekteissa. Eli teemme tällaista yhteistyötä. Tämä on yksi käyntikohde Kärsämän kulttuurisaralla ja no, aika ajoinhan se tulee sitä, että on ihmiset tulossa ja sitten ne tulee junalla Kajaaniin, että miten sinne pääsee. Tänne ei ole minkäänlaisia julkisia kulkuyhteyksiä. No, kouluaika on, tulee jokunen linja-auto, mutta että niihin ei voi nojata. Että se. Mutta toisaalta se on myös meidän vahvuus sitten, että me ollaan täällä, ei ole kuin 20 minuuttia autolla keskustaa ja ollaan kuitenkin täällä ihan luonnon keskellä omassa rauhassa. No, meillähän on tämä kahvila auki kesällä. Joka päivä aloitetaan tuossa kesäkuun alusta ja sitten ollaan tuonne syyskuun ihan melkein loppuun. Meillä pysähtyy tässä yli 50 000 ihmistä yli 40 eri maasta. Eli emme suinkaan ole missään syrjässä, vaan tuntuu, että ollaan ihan niin kuin tässä maailman keskellä. Enemmänkin minä näkisin, että se antaa meille paljon mahdollisuuksia. Me ollaan tässä niin kuin keskellä korpea, tässä ei ole mitään isoa asutuspaikkaa lähellä. Ja ihmiset ihmettelevät juuri, että miten tämä on täällä niin kuin keskellä, ei mitään suurin piirtein keskellä metsiä. Minä en näkisi tätä harvaa asuttua asiaa nyt meille ollenkaan silleen uhkana. Koska tuo tosiaan tuo viitostie menee tuosta ja kun ajattelee tätä kävijämäärää ja kansallisuuksia, en mä näe mikä tässä nyt olisi uhka. No sinänsä, se ehkä se suuri haaste siinä on se, että kesällähän meillä on hyvästi matkailijoita täällä ja käy. Sanotaanko nyt kesä heinäkuussa, niin
aika lailla noin 300 kautta päivä täällä, mutta se suuri haaste, mikä meillä on, että me saataisiin tämä ympäri vuodeksi toimintaa, että talous toimittaa ympäri vuoden, myös talven aikaa, että se, siihen meidän pitäisi kyllä pystyä kehittymään. Keskeinen haaste on se, että on jatkuvuutta. Jos yksittäisiä yhden päivän tapahtumia silloin tällöin vietetään, niin ei jää kenellekään mieleen paikat. No esimerkiksi nämä iglut, mitä meillä tässä on, niin ne meillä on yhteistyössä toisen yrityksen kanssa. Eli se on niin kuin, meillä on yksi yhteinen yritys, Arctic Lake Experience Oy, höyrylaiva-osakeyhtiö, ja luonnollisesti Oulujärvi Oy pyörittää yhdessä. Semmoinen toiminimi Leipomo on tässä meidän kylällä, niin minä otan häneltä sitten leivät ja kaikki lähituotetta pyrin saamaan meidän kioskiin ostettavaksi, eli mulla on tänä kesänä ollut kioskin parhaiten myyvät tuotteet ärjessä, niin lähituotteita, eli siankärsämötikkuja ja kuusenkerkkelastuja, sitten vuokatin viini, omena, raparperisoodaa ja Huuskolan terva- ja veileysjäätelöt, niin ne on ollut ehdottomasti semmoiset tuotteet, mitkä on kiinnostanut matkailijoita eniten, eli jotakin semmoista, mitä ei saa joka marketista. Mehän ollaan mukana Wildtaikan yhteismarkkinointi yrityksenä, yhtenä yhteismarkkinoyrityksenä, ja Wildtaikahan tekee tosi vahvaa kansainvälistä markkinointia. Sitten osa näistä matkanjärjestäjiä on tähän vain pysähtynyt, ja me ollaan myyty itse itsemme. Puolia toisiin sille ja jonkun verran yhteistyötä heidän kanssa tehnyt. Että onhan meillä toki matkaparkki hyvää Nivalassakin olemassa Nivalan keskustassa, että se on sitten oma luokkansa heillä, että meillä on tämä oma matkaparkki täällä. Ja että minulla on käynyt yli 30 maasta taidevieraita täällä, sillä Kärsämään entinen pappila on kulttuuriosuuskunta Kattilakosken toimintakeskus, ja siellä tulee residenssitaiteilijoita ympäri maailmaa. Ja sivistysjohtaja Ira Toppinen on niitä ryhmiä vuosien aikana minulle tuonut tänne taidekotivierailulle. Ja tämä on hyvin kansainvälistä toimintaa ilman suuria markkinointijuttuja. Mutta kunnan kanssa, kun tehdään yhteistyötä kulttuurialalla ja kulttuuri eri toimijat tekevät yhteistyötä, niin se on paras markkinointi näin sivukylällä. Talvikaudella majoitetaan igluihin asiakkaita ihan niin kuin kesälläkin, ja sitten hiljaisempaa on meillä tällä hetkellä talvikausi, mutta satunnaisia porukkoja käytetään Ärjän saaressa lumikenkäretkellä ja viiään tuohon Oulujärvelle talvikalalle. Ja sitten teen sitten toiselle yritykselle, kajanilaiselle matkailuyritykselle, joka tuo paljon Keski-Euroopasta talvella porukkaa, niin on sitten ollut hänelle oppaana. No pikkujoulukausi meillä on varsin vilkas, ja nyt sitten on onneksi saatu kevättalvellekin joitakin jo kansainvälisiä ryhmiä, ja on kokouksia ja syntymäpäiviä ynnä muuta ryhmätapaamisia, että tämä on tilauksesta liitty tuparavintola auki meillä ympäri vuoden. Että siihen me tähätään, että ympäri vuoden täällä jotakin tapahtuu. Hiljaisuus ja tämä luonto. Eli tässä oli viime viikolla Lontoosta pariskunta, ja he yöpyi tuossa iglussa, niin ne oli aivan niin kuin, että amazing, että tämä niin kuin hiljaisuus ja sitten tämä luonto. Että se ei tarvitse olla niin kuin mikään extreme elämys, vaan se pelkkä se hiljaisuus on jo se. Ja hiljaisuus, mikä ei kuitenkaan ole täysin mykkää, että luonnostahan kuuluu aina kuitenkin ääniä, mutta ei ole mitään niin kuin ihmisen tekemää ääntä. Me ollaan osattu luoda tähän hiljaisen kansan viereen sellainen palvelukonsepti, joka vie ihmiset ajassa taaksepäin vähän omille juurilleen, ja on tällainen yksilöllinen ja
tämä työ tehdään niin kuin sydän mukana.